línea del centro. Keskihaukasijalle. Y apoyo hacia la B. Ja sitten sulkua päähän. Eso es, bien. Siinä. Bien. Hyvä. Adelante el apoyo, poco tranquilo. Pikkasen vaan poikitusta, mutta hyvin eteenpäin ajatteleva sulku. Sinne. Eso es, bien. Joo, anteeksi. Sorry. No pasa nada, vamos. No sé qué pensaba. He dicho apoyo, pero no me escucho bien. No sabía. Tiene que hacer apoyo. Por eso no cuesta bien. Explicaciones. Mira, cuando tenga que levantar el caballo el trote, no de tanto toquecito repetido, que den un... Vamos. Ja muista se, että jos sä haluat siihen parempaa ravia, että sä et jää niinku nakuttamaan sitä sillä kannuksella, vaan sä annat pari kertaa hyvän jutun ja sen jälkeen se pohja on hiljaa ja sä annat sen liikkua. Muuten Muy bien. Oikein hyvä siinä. Muy bueno. Oikein hyvä siinä. Círculo. Päätympyrä. Bien. Hyvä. Bien. Hyvä. Media vuelta y apoyo. Okei, ja sitten taas se puolivoltti keskihaukasijalle ja sulkua ehen. Muy suave el apoyo para que no pierda la Ja suspensión. muista, todella loiva sulku, niin että se ravi säilyy. El hombro. Etupää pitää johtaa. Eso es. Siinä. El hombro. Etupää, hevosen etupää, etulapa johtaa. Bien. Ja Bien. pohje. Suave la mano. Ja Bien. pehmeä käsi, pohje. Ahí. Media vuelta y apoyo. Okei, ja taas puolivolttia ja sulkua ehen. Poco antes. Pieni poikketus, hyvin loiva sulku. Hyvin loiva. Ahí no vale. Ahí no vale. Ahí no tenemos problema. No vale. Toi ei kelpaa, siinä ei ole ravia. Tiene Ei. que entrar el caballo en la media vuelta. Sun pitää ratsaa siinä, pitää herättää se parempaa ravia siinä voltilla ja puolivoltilla. Ahí esperar. Ja siinä odotat. Eso. Sinne. Eso. Siinä. Adelante. Eteenpäin siinä puoliympärillä. Bien. Hyvä. Mejor. Parempi. Bien. Hyvä. Recto. Suoraan. Adelante. Eteen. Eso es. Noin. Media vuelta. Puolivoltti. Ja sulku. No niin joo. María. Ah, vale. Eteen. Recto. Suoraan. Madre mía. Exacto. Vamos a ponerlo todo aquí un poquito más cerca. Bien. Hyvä. Bien. Ahora en el círculo otra vez, galope a la derecha. Ja sitten sinne päätyympyrälle vähän laukkaa oikealle. Vähän parempi asetus tässä suunnassa, tajutus sisälle. Bien. Hyvä. Bien. Hyvä. Ja raviin. Eso y flexión. Asetus säilyy. Flexión. Asetus, taivutus. Más. Enemmän. Taivuta paremmin. Mano abajo. Käsi matalana. Más flexión. Enemmän taivutusta. Mano abajo. Käsi matalana. Adelante. Okei. Ja eteen. Taivutuksessa eteen. Bien. Hyvä. Bien. Hyvä. Bien.
Media vuelta Ja puoli voltti. y muy poco a poco. Ja pikku pätkä loivaa sulkua. Ihan vaan pieni loiva sulku, pieni pätkä. Vale. Ok, paso. Käyntiin. Luego aquí. Vale, Elina ya empieza a galopar otra vez a la derecha. Okei, Elina voi ottaa taas laukkaa oikealle.